Tervetuloa Taitopellin Taitonova kattoluukun asennusvideolle. Tarvittavat työkalut: mittanauha, suorakulma, peltisakset, taittopihdit, akkuväänin, monitoimikone, veitsi, kateruuvit, aluskateteippi, tiivistemassa, asennussarjat ja tukipalikat. Luukun asennus aloitetaan mittaamalla luukun paikka. Mittaa ensin harjalta 400 mm alaspäin kattoluukun keskilinjan lukkoponttia pitkin. Mittaa sen jälkeen tästä pisteestä 880 mm alaspäin ja mittaa sitten näiden pisteiden keskikohta eli 440 mm. Piirrä suorakulmalla vaakaviiva keskipisteestä viereisiin lukkopontteihin asti ja merkitse 40 mm päähän pisteet viivalle molemmista lukkoponteista keskipisteeseen päin. Tee aukileikkaukset lukkoponttiin keskilinjalla ylä- ja alamerkkien kohdalta. Merkitse aukileikkauksista pisteet 10 mm päähän keskipisteeseen päin. Yhdistä merkityt pisteet metalliviivainta käyttäen. Viivoista syntyvä suorakulmainen vinoneliö on kattoluukun aukon paikka. Avaa keskilinjan lukkopontti. Leikkaa katepeltiin aukko suorakulmaisen neliön ääriviivoja pitkin. Leikkaaminen aloitetaan keskilinjan lukkopontista kaarevasti kohti vinoneliön sivujen ääriviivoja. Leikkaa ääriviivaa pitkin kulmapisteeseen asti, palaa sitten hieman takaisin ja aloita jälleen kaarevasti seuraavan sivun ääriviivaa kohti. Kulmat viimeistellään leikkaamalla vastakkaisesta suunnasta kohti kulmaa. Näin kulmista saadaan terävät ja tarkat. Lukkoponttia voi tarvittaessa taivuttaa alas leikkaamisen aloittamisen helpottamiseksi. Kun aukko on saatu leikatuksi, paina lukkopontti takaisin kiinni ja tarkista, että syntynyt neliöaukko on 610 mm leveä suuntaansa. Leikkaa monitoimikoneella vaakaruoteet poikki katepelin reunojen myötäisesti. Varo vahingoittamasta aluskatetta monitoimikoneen terällä. Monitoimikoneen runko on hyvä pitää katepellin puolella, kun katkaiset vaakaruoteet. Näin kone osuu katepeltiin, mikäli se pääsee putoamaan alaspäin, kun ruode katkeaa, eikä koneen terä vahingoita aluskatetta. Tasaa pihdeillä kulmissa katepellin ja lukkosauman mahdolliset epätasaisuudet. Asenna sisempi asennuskaulus katepellin ja aluskatteen väliin siten, että vaakaruoteet jäävät asennuskauluksen sisään. Muista tehdä asennuskauluksen päähän pystytaitos, mikäli sitä ei ole siihen valmiiksi tehty. Tee aluskatteeseen keskelle ristinmallinen aukileikkaus ja jatka sitten aukileikkaukset asennuskauluksen kulmiin asti. Nosta aluskate asennuskaulusta vasten ylös ja leikkaa aluskate veitsellä katepeltiä myöten. Aloita L-listan asennus levittämällä listan alapintaan tiivistemassa. Kohdista L-lista kattoluukun aukon alakulman kanssa siten, että listan päät tulevat ylös aukon yläkulman tasalle. Kiinnitä lista kateruuvilla ensin ylhäältä tarkista kohdistus ja kiinnitä sitten listan alapää sekä viimeiseksi sivukulmat. Viimeistele L-listan asennus tiivistämällä listan kaikki kulmat tiivistemassalla. Aloita aluskatteen ylösnostaminen kiinnittämällä aluskate kulmista L-listaan aluskateteipillä.
Kun aluskate on nostettu kaikilla sivuilla ylös kulmista, kiinnitä aluskate kauttaaltaan L-listaan teippaamalla. Lopuksi vahvista vielä kaikki kulmat teipillä. Kaksiosaisen ulomman asennuskauluksen asennus aloitetaan tekemällä pystytaitokset ylemmän kauluspalan päihin. Tämän jälkeen ylempi kauluspala asetetaan paikoilleen kattoluukun aukon yläosaan, jonka jälkeen alempi kauluspala asetetaan paikoilleen. Kauluspalat kiinnitetään asettamalla tukipalikat katepellin ja kauluksen väliin. Tukipalikat kiinnitetään päädyistä kateruuveilla. Mittaa luukun aukon alakärjestä 200 mm alaspäin. Kohdista kattoluukun saattopellin tukien alareunat tästä pisteestä kohti suoraan sivuille ja kiinnitä kateruuveilla. Aseta kattoluukun aukon yläpuolelle pystysuuntaiset saattopellin tuet katepeltivuotien keskelle ja kiinnitä ne kateruuveilla. Nyt kattoluukun aukko on valmis kattoluukkuelementin asennukseen. Luukkuelementti kiinnitetään kateruuveilla saattopellin yläkulmista katepeltiin. Alareunan kiinnitys tehdään joko 2 tai 4 kateruuvilla nuolien osoittamista kohdista. Aseta kattoluukkuelementti paikoilleen kohdistaen luukun aukon reunat kattoluukun sisäreunojen kanssa. Kiinnitä elementti ensin alakulmasta 1 kateruuvilla alareunan tukipalikkaan, tarkista elementin kohdistus ja kiinnitä elementin yläkulmat katepeltiin sekä viimeistele alareunan kiinnitys. Alareunan voi kiinnittää tukipalikoihin joko 2 kateruuvilla katepeltien keskikohdista tai tukipalikoiden päädyistä 4 kateruuvilla. Älä kiinnitä saattopeltiä reunoista katepeltiin. Taitonova kattoluukun avausmekanismi on kaasujousi avustettu ja siksi turvallinen sekä mukava käyttää. Luukun avaaminen on vaivatonta ja luukku pysyy auki itsestään. Taitonova kattoluukun asennus on nopeaa ja yksinkertaista sekä lopputulos aina ammattimaisen siisti ja huoliteltu,